Hyvää iltaa, tilaajani ja muruseni ja kaikki. Joo, tulin kertomaan teille sellaisen uutisen, että minä lopetan yrittämisen. Nyt on päätetty. Tein YouTube-videoita kuitenkin tehdä katsottavaksi. Ja joo. Traktiaattoa laattelen tässä, kun jakselen ja tullut aina osia tilattu, ostettu. Että näin ikään. Joo, tosissa Japen kuljetus, Japen palvelut lähtee helvettiin. Eka lähtee Japen palvelut. Mä laitan postoon nyt äskettäin, laitan Japen kuljetusryhmään. Elikkäs, kaikki unholaan. Että näin ikään. Tosissaan. Mutta tulin tämän kertomaan teille ihan. Te turha kyselitte töihin minun, niin minä en lähde. Enää. Kiitos kun katsot video ja palataan huomenna videosta jäädä. Moikka!